Moikka Inderesin kuulijat! Mulla on tässä vieressä Joni Grönqvist ja tänään on aiheena Vaisalan tulosjulkistus. Kertoisitko sä meille Vaisalan tulosjulkistuksen 3 pääpointtia? Joo, 3 pääpointtia. Tulos jäi meidän ja markkinaennusteista. Joo. Saatu tilauksesta tilauskannan kehitys oli heikkoa. Joo. Ja sitten kolmanneksi vielä ehkä niinku markkinanäkymät tai kommentit liittyen tuohon toiseen vuosipuoliskoon, niin nosti vähän tummia pilviä taivaalla. Okei. Mikä heikensi noita saatuja tilauksia? No, Vaisalla tyypillisesti, tai jos katsotaan historiassa kanssa, niin voi heilahdella aika paljon neljänneksien välillä. Joo. Ja riippuen enemmän tuon yhden weather and environment segmentin, niin siellä on semmoisia isoja projekteja. Niin se riippuu vähän, että saadaanko niitä just tälle neljännekselle tai ei. Niin tämä ei tavallaan tämä ei ole niinku mitään niinku uutta. Että se voi heilua neljänneksien väliin, mutta sitten yleensä pitkässä juoksussa on aika stabiilia. Mutta kuitenkin yhteenvetona niin kuitenkin niin kuin nosti epävarmuutta tuohon toiselle vuosipuoliskolle. Entä mitä uutta nyt Q2 toi tullessaan? Oliko jotain muutoksia? No kyllä Q2 just tämä epävarmuus ja heikko tuotemiksi, joka niinku vaikutti tuohon kannattavuuteen, niin sen myötä me laskettiin loppuvuoden ennusteita ja myöskin vähän niinku tulevien vuosien ennusteita. Ja se laskeneet ennusteet yhdistettynä kurssinousu, että kurssi on noussut kuin ykkösen jälkeen, niin sai meidät menemään sitten vielä myyppuolelle osakkeessa. No niin. Selvä juttu. Mitäs nyt, onko mitään vinkkejä nyt sijoittajille vielä? No ehkä just sitä, että arvostusmielessä sanotaan, kun tämä on, me ollaan aina hyväksytty 20% preemioa, nyt se on 40%, että nyt pitää odottaa ja katsoa tilauskannan kehitystä, seurata sitä Q3 ja Q4 ja odottaa sitä palautumista positiiviseen trendiin ja ehkä niin kuin skaalautuvuuden paremmin tulemista läpi myös. No niin, kyllä. Eli malttia vähän peliin ja näihin tunnelmiin. Kiitos. Kiitos.